Jeesus, miten hyvä biisi, pukkiseni. Hyvää iltaa, päivää kaikki IRC-gallerian ystävät. Me ollaan joulupukin kanssa tultu tänne IRC-galleriaan tällä kertaa ihan tänne sisälle. Yleensä me vaan kommaillaan toistemme valokuviin, etenkin joulukuviin. Pukillahan on aika kiire tuossa kesällä, kun lahjoja tehdään lapsille, mutta ehtiihän sitä kommailemaan silti. Me halutaan lähettää tosi paljon terveisiä Sunrise Avenuen bändin pojilta, etenkin Rikulta ja Samulta, joiden piti tulla tänne, mutta nyt me, Jeesus ja joulupukki, sitten tuurataan poikia. Oikein hyvää joulua kaikille. Joulutarina. Pikku Sami oli toivonut joulupukilta lahjaksi haulikkoa. Sami ajatteli ammuskella sillä peltipurkkeja, ja niin koitti jouluaatto, ja joulupukki oli poroineen matkalla Samin luokse taivasten halki. Oveen koputettiin ja Sami pelotti. Olisiko se itse joulupukki? Voi Jeesus, sanoi Sami ja meni avaamaan ovea kädet täristen. Se teit toi jo, joku toinen. Eikö tää vähän kovin narina? Ei, mutta se joku pelottavampi. Joulupukki saapui sisään ja joulupukki oli juuri niin karismaattinen, pelottava, kylmän tuoksuinen, raikas ja vanha, kun Sami kuvittelikin. Haulikkoa lahjaksi toivonut Sami kuuli, kuinka joulupukki laski lahjat lattialle ja yksi paketeista kolahti lupaavasti. Se oli haulikko, vaan sen piti olla haulikko. Pukki lähti seuraavien lasten luo, muun muassa Rikun ja Ilen. Ja Sami alkoi avaamaan paketteja aivan innosta soikeana. Viimeiseksi paketiksi Sami jätti pitkulaisen paketin, joka erehdyttävästi muistutti haulikkoa. Sami avasi paketin, mutta siellä olikin sukset. Pettymys oli suuri. Samia itketti, mutta hän peitti pettymyksensä ja sanoi, olen aina halunnut tällaisia. Tämän jälkeen Sami päätti lähteä tietenkin Ari Koivusen keikalle hiihtämällä ja vastaan tulikin Mörkö, eli sama kaveri, joka vaikuttaa porolta. Mörkö sanoi Samille, että minähän pistän sinut Sami joulupöytään ja pistän sinut poskeeni. Samipa kuitenkin nokkelana poikana otti suksen jalastaan ja tempaisi Mörköä sillä päähän. Hyvä. Mörkö kaatui maahan, sille tuli hirveä kuhmu ja se meni kotiin itkemään äitimörölle. Tarinan opetus on se, mitä ikinä pukilta saat, ole siitä iloinen ja pidä sitä aina mukanasi. Pukilla olisi vielä yksi tarina tässä elävästä. Tietääkö vanhempi kaveri siinä, että mikäs tuon Petteri Punakuonon seuraavan poron nimi on? En. No, se on kans oikein kiva poro. Sen nimi on Rudolf Ruskeakuono. Se sai nimensä siitä, kun se on yhtä nopea kuin Petteri, mutta pysähtyy vähän hitaammin. Lähdetään menemään.